aina silloin tällöin kysytään, että mikä on hittikirja, mikä on se kirja, mitä on viime vuosien aikana mennyt kaikkein eniten. Ja nyt se on mulla kädessä pokkariversiona. Se on tämmöinen kirja kuin Taivas on totta. Ja tämä kirja ilmestyi ensimmäisen kerran suomeksi vuonna 2011. Ja tämä painos, pokkaripainos, joka mulla on kädessä, niin tämä on kaiken kaikkiaan 13 painos tätä kirjaa. Eli tätä on myyty kaiken kaikkiaan pitkästi yli 10 000 kappaletta Suomessa viimeisen 9 vuoden aikana. Ja se on nykymittapuulla, niin se on tosi paljon. Mä muistan itse, se oli vuosi 2010, mun iska antoi tämän käsikirjoituksen luettavaksi, kun tämä kirja oli käännetty ennen kuin tämä meni painoon. Ja sanon ihan reilusti ja suoraan, että ajattelin mielessäni, kun näin otsikon, että onkohan taas joku sensaatiohakuinen taivasaiheinen kirja. Kaikki pitää kuitenkin pohjautua ja perustua Raamattuun, Jumalan sana. Mutta kun mä aloin lukeen tätä kirjaa, niin se tempas mut niin mukaansa, että mä en pystynyt laskeen sitä käsistä. Vaan mun oli pakko lukea saman tien mahdollisimman nopeasti koko kirja läpi. Ja tää on todella vakuuttava, rehellinen, aito kertomus pienen Colton pojan matkasta taivaaseen. Ja kuinka hän alkaa pala kerrallaan pienenä poikana avaamaan sitä vanhemmilleen. Tämän pojan isä on pastori. Ja sieltä nostaa sellaisia asioita esille, mitä 4-vuotias pikkupoika ei millään olisi voinut tietää. Vaan mitkä on aivan kuin jotkut semmoisia detaileja Uuden testamentin ilmoituksessa, miltä taivaassa näyttää. Ja tämä kirja tulee tosi vahvasti vahvistamaan sun uskoa siitä paikasta, johon jokainen Jeesuksen seuraaja on matka. Mä oon halunnut jakaa tätä monille tutuille, monissa tilanteissa, kun mä oon etsinyt lahjakirjaa, niin mä oon iloinut siitä, että jälleen on tullut uusi paino, jossa mä voin jakaa tätä Taivas on totta -kirjaa, koska tää on semmonen kirja ja sillä tavalla kirjoitettu, että se sopii kelle vaan. Ja tästä on tullut myös tosi hieno versio, upeasti kuvitettuna, joka on tehty ihan varta vasten lapsia varten. Eli tästä löytyy myös Taivas on totta -lapsille ikioma versio. Tällä kertaa virtaa sun päivään. Se on moro.